Remo täällä, ja edellisen katastrofaalisen trofihantin jälkeen yritetään tehdä tämä mahdollisimman yksinkertaisesti. Hieno voitto, huutomerkki. Voita ottelu online-ottelutilassa, ja ehtonahan tässä on se, että vastustaja ei saa poistua kesken peliin. Se pitää päättyä. Kolmas erä loppuun tai jatkoaika sitten näin, että se oikeasti päättyy. Vastustaja ei saa lähteä kesken peliin. Joo, koitetaan näin. Nyt se pitäisi löytää kyllä jo. No niin, se löysi heti saman tien, kun pistää asetuksen, että 20 tason sisällä. Loistavaa. Karl Brand, eli se meinaa sitä, että täältä voi tulla jopa hyvä pelaaja vastaan. Se olisi ainakin hyvä juttu silloin. Tää on ollut ihan hyvä peli tässä, kun tää eka erä nyt menee tässä. No on ihan ok, ei, että ei tässä mitään, että mulla on ollut kyllä paljon enemmän paikkoja kuin näillä, mutta ei ole mennyt nyt vielä. Ja ei ole tarvinnut miettiä niinku semmosia katastrofaalisia virheitä, kun ei nää niin hyviä kuitenkaan ole, että nyt tässä semmosia miettiä. Nää on vähän, nää on niinku tullut tänne pelailemaan, se huomaa, kun tää on niinku kaksi äijää messissä tässä, niin... Ja mä luulen, että se näkyisi näistäkin statseista. Kyllä, selkeästi enemmän hyökkäysaleaikaa, tuplat enemmän. Nyt kyllä. Näin. Näin. 2-0. Mä alan nyt vähän jo veivailemaan läpeä, koska mä tiedän, että ne voi lähteä tosi helposti, jos ne esimerkiksi, kattokaas, jää jyrän alle, niin sit ne voi ottaa jotain kuittia siitä saman tien. Onhan toi ihan jyräys. Ai jaa, sit niille highlight, et ne ei tehnyt paikoin. 12.42, road to trophy. Päästetään läpi, päästetään läpi. Hyvä. Pääsit niinku ihan selkeesti läpi ja ettei vetänyt, ja nyt sä sitten teit se, okei. 4.39 jäljellä. Loistavaa, nyt nää kyllä ainakaan lähe, toivottavasti. Okei, okay, I got a bad feeling about this, mutta ei menny. Tuolta on kyllä tulos syöttöpaikka, että... Tuleekin ne momentumit. Samanlainen feili kuin siinä edellisessä videossa, että... Ei vaan mihinkään, se ottaa mut kiinni tosta kohta. Mutta aika ironista, että nääkin otti ton Rangersin tosta. Ai sit jäähykin vielä. Ihan rauhassa. Jos nyt en päästä edes vaikka maaliin. Mutta päästin maaliin. Vitsi, on se kyllä ihme juttu se momentum, että kun se sai sen ekan maalin, niin sit... Ei se kiekko pomppinut mulle enää yhtään siinä. Tapu, Crosby. Huomas kyllä kuntotason eron tossa, että Crosbyn 90 kunto nyt kyllä vähän niinku meni siinä, että silleen. Ja se tuli, ja mä näen vihdoinkin tän lopetusruudun tässä, että miltä sitä oikein näyttää. Ja... Näin kävi. Se tuli, se trofi tuli sieltä, käsittämätöntä, mutta totta, jihuu. Seuraavaan hunttiin sitten siis.